Tänään sydämelläni on ollut asia, joka koskettaa meitä kaikkia. Ja ehkä saadaan tuonne näytölle noin. Ristin todellisesta merkityksestä. Ja Aloitetaan tämä hetki yhdessä nyt pienellä rukoushetkellä ja pyydetään armoa ylhäältä tähän, jakaa tätä sanaa niin kuin Herra parhaaksi näkee, ei niin kuin minä näen parhaaksi. Jeesus, kiitos siitä, että saamme olla täällä sinun järjestämässä hyvässä pääsiäis-pitkäperjantain tilaisuudessa. Kiitos. Maijasta ja Karista, jotka ihanasti lauloivat, joiden kanssa olemme saaneet yhtyä ylistämään ja palvomaan ja kiittämään sinua. Kiitos Annukan puheenvuorosta alkuun, Herra, joka nosti meidän mielemme taivaallisiin siihen, mitä sinä olet saanut aikaan, Herra, miten suuri ja ihmeellinen sinä olet. Vaikka ihmiset eivät sitä taado uskoa, ei silloin kun sinä annoit henkesi ihmiskunnan puolesta, eikä tänäkään päivänä, mutta aina on ovi avoinna pelastukseen ja sinä herra vaikutat eri puolilla maailmaa ja täällä kotimaassakin ja tässä hetkessä saamme katsoa, mitä sinä olet saanut aikaan, Jeesus Kristus. Näin me jätämme tämänkin hetken sinun käsisi. Amen. Sillä sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Tämä löytyy ensimmäisestä korintolaiskirjeestä, ensimmäisestä luvusta ja jakeesta 18. Kun rististä puhutaan niin silloin ihmiset yhdistävät useimmiten sen siihen mitä tapahtui ristillä kun Jeesus antoi henkensä. Rististä on tehty koristeita ja siitä on tehty kuvia. Ja siitä on tehty alttaritauluja ja rukoushuoneiden ja kirkkojen ulkopuolella seisoo risti. Ja kun kulkee maailmalla missä hyvänsä, niin kun näkee ristin rakennuksen päällä, niin tietää, että tuossa rakennuksessa kerrotaan Jeesuksesta. Mutta rististä on tullut myös joillekin pelkkä koriste. Sitä on tehty kauniita kaulakoruja. Ja jotkut haluavat sillä kaulakorulla osoittaa, että he palvelevat Jeesusta. Ja minusta se on koskettavaa. Mutta joillekin se on jäänyt pelkäksi kaulakoruksi. Nyt keskitymme siihen, mikä on todellinen ristin merkitys. Mistä syystä risti seisoo ympäri maailmaa kertoen valtavaa uutista tänkin päivänä, jolloin ristin sanoma tahdotaan monesti unohtaa. Kun Brysselissä harkittiin perustuslakia Euroopan unionille, silloin ehdotus oli, että sinne perustuslakiin laitetaan nämä sanat, että Eurooppa rakentuu kristillisille arvoille tai kristillisjuutalaisille arvoille. Mutta enemmistö Euroopan parlamentista äänesti sitä vastaan. He olivat sitä mieltä, että se on vanhanaikaista eikä sitä tarvitse tuoda esille. Sanoma rististä työnnettiin syrjään. Ajatellen, että me olemme modernisoituneet ja tulleet niin viisaiksi, että me emme enää tarvitse sanomaa Jeesuksesta ja ristin sovituksesta. Mutta jos milloin niin tänään me tarvitsemme sanomaa siitä, mitä tapahtui ristillä ja mikä seuraus siitä on ollut koko maailmalle. Tänäkin päivänä siis sanoma rististä, sanoma Jeesuksen sovituksesta ja mitä tapahtui ristin puun päällä, se on hulutusta niille, jotka kadotukseen joutuvat. Ja mehän haluamme auttaa, että ihmiset eivät joutuisi kadotukseen, niin sen tähden me kerromme sanomaa Jeesuksen sovituksesta. Jumalan sydäntä koskee, ja hän vuodattaa kyyneleitä sen tähden, että ihmiset eivät tahdo tänä päivänä hyväksyä sanomaa, Jeesuksen rististä, varsinkaan täällä läntisessä maailmassa. Mutta nyt kuuluu semmoisia iloisia uutisia, ja tämä innostaa ainakin näin evankeliumin työssä ollutta henkilöä, ja evankeliumin työssä olevaa henkilöä vielä, toivottavasti näin. Monet ovat alkaneet etsimään Jeesusta. Afrikassa, Aasiassa, latinalaisessa Amerikassa tuhannet ihmiset kokoontuvat palvomaan Jeesusta ja kertomaan, mitä Jeesus saa aikaan. Yhdysvalloissa nuorison keskellä on herätystä ja jopa vuorokausit tolkulla on kokoonnuttu rukoilemaan, kiittämään ja ylistämään Jeesusta Kristusta. Ja se on levinnyt koko Yhdysvaltoihin. Se alkoi tietyssä kaupungissa ja on levinnyt koko Yhdysvaltoihin. Jospa tämä tapahtuisi täällä Suomessakin. Rukoillaan ja uskotaan niin. Ja tässä meidän kaupungissamme Salossa. Jumalalla on kaikki mahdollisuudet toimia, kun me rukoilemme ja kiitämme, että Jeesus toimii. Jumala on sitonut toimintansa tiettyihin asioihin, joista yksi on erittäin tärkeä, ja se on rukous. Amen. Kun me rukoilemme, joku on sanonut, kun me rukoilemme, me liikutamme sitä kättä, joka liikuttaa koko maailmaa. Me emme pysty liikuttamaan ihmisten sydämiä valitettavasti, ehkä väärään suuntaan, <tuhun> mutta kun pyhä henki toimii ja puhuu ihmisille, niin silloin he ymmärtävät sanoman Jumalalta. Se koskettaa heidän sydämiensä ja he alkavat kääntymään Jumalan puoleen ja etsimään Jeesusta Kristusta. Meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Ja tässä tämä voimasana sisältää, mikäli minä oikein ymmärrän, niin siinä käytetään sanaa dynamis. Eli saadaan dynamiitti. Saadaan. saadaan siis pontta ja sitä rohkeutta, mitä me tarvitsemme Jeesusta seuratessa, että me voimme olla tässä pimeässä maailman ajassa ihmisiä, jotka loistavat taivaallista valoa tähän pimeään maailmaan. Ja kiitos Herralle, näin saamme olla. Menemme sitten tämän päivän tekstin sisälle, mitä tässä jo kuulimme, mutta luetaan se kuitenkin tässä Johanneksen evankeliumin mukaan. Evankelistat siellä raamatussa tästä Matteus, Markus, Luukas ja Johannes kertovat, mutta nyt menemme Johanneksen evankeliumin mukaan lukuun 19, jakeesta 17, jakeeseen 30. Ja kantain itse omaa ristiänsä. Hän meni ulos niin sanotulle pääkallon paikalle, jota kutsutaan hebrean kielellä Golgataksi. Siellä he ristinnaulisivat siellä he hänet ristiinnaulisivat ja hänen kanssaan kaksi muuta, yhden kummallekin puolelle ja Jeesuksen keskelle. Ja Pilatus kirjoitti myös päälle kirjoituksen ja kiinnitti sen ristiin, ja se oli näin kirjoitettu. Jeesus, nasaretilainen, juutalaisten kuningas. Tämän päällekirjoituksen lukivat monet juutalaiset sillä paikka, jossa Jeesus ristinnaulittiin, oli lähellä kaupunkia. Ja se oli kirjoitettu hebreaksi, latinaksi ja kreikaksi. Niin juutalaisten ylipapit sanoivat pilatukselle: Älä kirjoita juutalaisten kuningas, vaan että hän on sanonut: Minä olen juutalaisten kuningas. Pilatus vastasi, minkä minä kirjoitin, sen minä kirjoitin. Kun sotamiehet olivat ristiinnaulineet Jeesuksen, ottivat he hänen vaatteensa ja jakoivat ne neljään osaan, kullekin sotamiehelle osansa sekä ihokkaan, mutta ihokas oli saumaton kauttaaltaan ylhäältä asti kurottu. Sen he sanovat toisillensa, älkäämme leikatko sitä irti, vaan heittäkäämme siitä arpaa, kenen se on oleva. Että tämä kirtus kävisi toteen, he jakovat keskenänsä minun vaatteeni ja heittivät minun puvustani arpaa, ja sotamiehet tekivät niin. Mutta Jeesuksen ristin ääressä seisovat hänen äitinsä ja hänen äitinsä sisar ja Maria, Kloopan vaimo ja Maria Magdalena. Kun Jeesus näki äitinsä ja sen opetuslapsen, jota hän rakasti seisovan siinä vieressä, sanoi hän äidillensä: "Vaimo, katso poikasi." Sitten hän sanoi opetuslapselle: "Katso äitisi." Ja siitä hetkestä opetuslapsi otti hänen hänet kotiinsa. Sen jälkeen, kun Jeesus tiesi, että kaikki on jo täytetty, hän sanoi, että kirtus kävisi toteen, minun on jano. Siinä oli astia hapanviiniä täynnä, niin he täyttivät sillä hapanviinillä sienen ja panivat sen isoppikorren päähän ja ojensivat sen hänen suunsa eteen. Kun nyt Jeesus oli ottanut hapanviinin, sanoi hän, se on täytetty. Ja kallisti päänsä ja antoi henkensä. Jeesus antoi henkensä. Häneltä ei otettu henkeä, vaan Jeesus vapaaehtoisesti antoi oman henkensä. Hän olisi ollut mahdollisuus perua koko tuo tapahtuma, kutsua legionittain enkeleitä avukseen ja koko tuo joukko, joka häntä ristiin naulitsemaan kävi, olisi ollut sitten tasasena ja homma olisi hoidettu. Mutta hänen tehtävänsä oli tämä, ottaa meidän paikkamme. me olemme rikkoneet Jumalaa vastaan. Jeesus ei rikkonut taivallista isää vastaan. Mutta me olemme rikkoneet. Jotta me saisimme sovinnon Jumalan kanssa rikkomustemme tähden, meidän rikkomuksemme täytyy sovittaa. Ja siihen sovitukseen kuului se, että täytyy olla uhri, joka annetaan meidän rikkomustemme tähden. Jumalalle ei kelanut mitään, mikään muu kuin hänen oma poikansa uhrattavaksi meidän syntiemme tähden. Miksi? Kun Jeesus kolkatan ristillä on ja hänen verensä vuottaa sinne kolkatan kummulle. Tuo veri ei ollut sellaista verta, mitä meillä ihmisillä on. Minunkin vereni alkuperä on raili äidistä, näin ne väittävät ja sanovat. Äiti oli rauhallinen ja tasapainoinen ihminen ja minä en ole sellainen. <kliopan> Mutta sovitaan näin, että Tiedemiesten tutkimus pitää paikkansa. Tietysti siihen on isä osallistunut, että tämä kaikki on mahdollista. Mutta Jeesuksen veren alkuperä oli taivaasta. Jeesuksen veren alkuperä oli Jumalasta. Jumalan veri vuoti kolkatan ristille ja kolkatan kummulle. Siksi sielupihollinen pelkää Jeesuksen verta. Siksi verellä on niin suuri merkitys, joka vuoti Jeesuksesta, koska se puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Se antaa täydellisen sovituksen Jumalalle, Kaikista meidän rikkomuksistamme. Siihen ei tarvitse lisätä mitään, eikä sitä voi ottaa pois mitään. Sen tähden Jeesus lopuksi sanoo, se on täytetty. Ilman tätä työtä, tätä tehtävää meillä ei olisi toivoa. Mutta nyt meillä on. Ja siksi me saamme iloita tänä päivänä, vaikka tämä on pitkä perjantai. Jeesus täytti koko lain, sovitti meidän syntimme. Ja lisäksi Raamattu sanoi: että Hän meni tuonelaan ja riisti avaimet sielunviolliselta. Julisti voiton tuonelassa asti. Hän on kuoleman ja tuonelan voittaja, Jeesus Jumalan poika. Valtava asia. Hebraiskirjassa sanotaan 9. luku jae 14. Kuinka paljon enemmän on Kristuksen veri, joka ihan kaikki hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistava meidän oma tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. On paljon niin sanottuja hyviä ihmisiä, jotka tekevät hyviä asioita, palvelevat muita ja tekevät hyvän tekeväisyyttä, Tämä kaikki on tärkeää ja sitä vastaan ei taivaskaan ole. Mutta ilman Jeesusta meidän tekomme, raamatun mukaan, ovat kuolleita. Niillä ei ole vaikutusta. Ne eivät voi pelastaa meitä. Ne eivät voi vaikuttaa, kun me teemme jonkun hyvän teon tai annamme, vaikka kolehtiin tai seurakunta uhri, jotakin jätämme sinne puolestamme, että sen kautta me pääsisimme taivaaseen. Tai että me menemme naapuria auttamaan, se avaisi meille oven taivaaseen. Kaikki tämä on hyvää ja Jumala tahtoo, että me toimimme niin, mutta se ei avaa meille taivaan portteja. Vain yksi, yksi väline avaa taivaan portit. Ja se on Jeesuksen Kristuksen veri, joka puudistaa meidät kaikesta synnistä. Se on ainut tie, joka johtaa perille taivaaseen. Siksi Jeesus sanoi, minä, olen tie, totuus ja elämä. Tie, Isän sydämelle tie taivaaseen. Totuus, minä kerron, mikä pitää paikkansa, mitä raamattu sanoo, mitä Jumala tahtoo. Seuratkaa minua. Minä olen elämä. Jeesuksessa me saamme uuden elämän. Me uudesti synnymme pyhästä hengestä. Sekin on niin suuri ihme, että sitä ei ihmisjärki tahdo käsittää. Nikodemus, joka oli järkevä, hyvä. Fariseus, joka oli pitkälle oppinut ja lukenut pyhiä kirjoituksia, tuli yöllä Jeesuksen juttusille, koska hän pelkäsi päivällä tavata Jeesusta, että muut näkevät. Ja sitten he kysyivät, mitä sinä menit Jeesuksen luokse, muut fariseukset. Niin hän meni yöllä. Ja Jeesus sanoi Nikodemukselle, joka ei uudesti synny ylhäältä, se ei voi nähdä taivasten valtakuntaa. Nikodemus, miten on mahdollista? Eihän tämä onnistu millään. Eihän minä voi uudestaan mennä äitini kohtuun ja syntyä. Jeesus sanoi, tuuli puhaltaa, mistä se tahtoo. Niin, ja jatkaa sitten matkansa, minne tahtoo. Niin on jokainen hengestä syntynyt. Eli toisin sanoen, pyhä henki, tulee koskettaa. Me saamme kokea syntien anteeksi saamisen. Me muutumme. Pyhä henki muuttaa meidän sisimpämme. Siellä syntyy uusi elämä Jeesuksessa. Ja pyhä henki tulee ja koskettaa ihmisiä niin kuin hän tahtoo. Joskus me katselemme, että no, tuokin ei sitä varmasti koskaan voi tulla uskovaista. Mutta Jeesus muuttaa. Tekee uudeksi ja ihminen muuttuu täydellisesti. Oi kiitos Jeesus! Halleluja! Valtava sanoma. Siksi ilmestyskirjan 12. luku ja 11. kirjoittaa ihanasti. Ja he ovat voittaneet hänet, eli sieluvioisen, karitsan, eli Jeesuksen veren kautta. Ja Todistuksensa sanan kautta. Eli kun me kerromme Jeesuksesta, hän antaa voimaa meille, että me jaksamme vaeltaa taivas tietä, emmekä lähde omille teillemme. Eivätkö ole henkeänsä rakastaneet, vaan olet alttiit kuolemaan asti. Maailmassa on paljon vainoa ja ahdistusta uskon tähden Jeesukseen, Kristukseen. Ja monet ovat antaneet henkensä vielä tänä päivänä Jeesuksen nimen tähden. Jeesuksen tähden, että he seuraavat Jeesusta. Mutta heillä on valtava voiton hetki, kun he pääsevät perille. Sinäkin haluat perille taivaaseen. Sinäkin haluat kokea Jeesuksen veren vaikutuksen sydämessäsi ja elämässäsi. Kiitämme siitä, että Jeesuksen veressä on vielä tänä päivänä valtava taivaallinen voima.